Moikka, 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 moikka kaikki. Ikki, ihanat lapsut ja tervetuloa uuden ASMR-videon pariin. Ja vieläpä sellaisen ASMR-videon pariin, jotta tiedän, että on kategoriana alalajityyppinä verrattain suosittuja, mutta ja myydettyjä, toivottuja, ehdotettuja, kaivattuja, mutta mun kanavalla ei ole tämän tyylisiä videoita ihan hirveästi, ei ole määränsä enempää. Ja olin silleen, että nyt mä teen tämmösen. Mä olin Brysselissä tällaisella opintokoulutusperehdytysmatkalla, niin kuin EU-perehdytys Bryssel-matkalla. Ja se oli aika tiukkaa, aikataulutettua tykitystä. Tosi ihana reissu. Mä viihdyin siellä hirveän hyvin. Se oli ihana paikka. Ja ajattelen tällä videolla kertoa, rupatella siitä matkasta. Mutta mikä yllätti mut. En tiedä, onko mä profiloitunut jotenkin semmosena. En nyt ehkä tietoisesti semmosena, joka ei kauheasti ostele tai shoppaile. Mutta se nyt on kuitenkin totta. Niin mä yllätin itsenikin siitä, että miten paljon mä tein mun mielestä tosi kivoja, hyviä löytöjä sieltä. Ja siellä oli tosi kivat vuodit ja kiva meininki. Ja jos olisi ollut enemmän vapaa-aikaa, niin mä olisin mielellään kierrellyt siellä vielä lisää. Mutta meillä oli tällainen 3 päivän reissu. Ja siitä oli vapaa-aikaa sitten viimeisenä päivänä ennen lentoa, semmonen vajaa 4 tuntia vapaa-aikaa. Osa meni kattelee kirkkoja, osa meidän seurueesta. Mä alun perin yritin saada meidän porukasta itselleni seuraa semmoiseen champagne ja osterit. Champagne ja simpuvoito, champagne ja osterit tyyliseen iltapäivähetkeen. Mutta sieltä ei löytynyt semmoista samanhenkistä porukkaa. Meillä oli semmoinen niin kuin tulevaisuuden vaikuttajien kokoonpano siellä. Moni tuli eri puolilta Suomea. Ja mä siellä ei ollut, se on sitten sinne. Mä kaivan ehkä itselleni jotain kuoppaa tässä, vaikka aika moni kuuntelijaista, seuraajista, tilaista on täältä. Mutta lyhyestä virsi kaunis, niin Bryssel jäi kiinnostumaan vielä toisenlaisessakin seurassa ja Belgia yleensäkin jäi kiinnostumaan. Sinne jäi semmosia juttuja, mihin nyt ei sitten ehkä löytynyt seuraa. Joten kun tämä mun alkuperäinen vapaa-ajan viettosuunnitelma meni mönkään, mä en mennyt jo oikein yksin silleen tehdä tommosia asioita, niin sitten mä meninkin shoppailemaan. Siellä löytyi ihanaa seuraa ja mä sain itse asiassa uuden ystävänkin. Joten tämä oli varmaan voitto kaikille. Tällä videolla esittelen näitä ostoksia. Kuten varmaan tajusit jo pikkuvasta otsikosta ja tästä taas en liian pitkästä alustuksesta, johdattelusta. Ensimmäinen, mitä mä löysin. Mä olen siis todella hämmästynyt. Todella. Niin, mä löysin mun ensimmäisen ostoksen jo Helsinki-Vantaan lentokentältä. Se näkyy tässä mun
tästä estetiikasta. No sit mä kiersin, mä vaan tunsin, että mua vedettiin siihen yhteen vuotiin. Ja mä en oo itseasiassa pitkään aikaa, siis vuosiin lentänyt niinku matkustellut Euroopan sisällä. Et mä en oo ollut siellä puolella. Se oli uusittu se Helsinki-Vantaan lentokenttä. Mä oon ollut siellä niinku kaukolennot päädyssä enemmänkin sitten. Niin tota, se oli superkiva se uusi lentokenttä. Puoli siellä ja se on muutenkin kiva, kun se on hiljainen kenttä. Et ei oo mitään valittamista, kaikki meni tosi hyvin. Niin sitten se, mikä mua veti puoleensa, oli tämä koru siellä ja tämä maksoi 9 €. Mä menin kysyä sieltä, että ei paljon toi maksaa. Ja mä olin miettinyt, että jos on alle 9 € tai niin kuin 9 €, niin sitten mä ostan sen. Ja se oli 9 €. Mä ostin sen ja pidin sitä koko matkan kädestäni sormessa. Okei. Tein varmaan maailman ennätyksen siitä, kuinka pitkään voi puhua vielä tämmöisestä helmirinkulasta. Mun mielestä on siis tosi kiva. Ihan superiana. Ja terveisiä täältä mun pinkkimaailmasta. Tää pinkki teema, pinkkimaailma tulee näissä ostoksissakin näkymään. Niin tästä farkkutakista saattaa tulla kivoja kangasääniä. Mä tiedän, että on vähän äänekäs, mutta se on nyt vähän niin kuin tarkoitus näin ASMR-tarkoituksiin varten puettu. Toivottavasti tykkät. Sitten mitä mä löysin. On kaikki muut on sitten sieltä Belgiasta. Mä en ollut käynyt sen koomien Brysselissä kuin Belgiassakaan. Ja mä olin miettinyt, mä olin kattonut, että olisikohan siellä Sephoraa, eli tällaista meikkikauppaa. Sitä ei käsittääkseni ollut, en ainakaan löytänyt. Mut siellä oli Kiko, eli meikkikauppa. Italialaista Milanosta ehkä. No tästä sen nähdään. Joo, Milanosta. Mun sisko sanoi kyllä just ennen matkaa, että Kiko on tullut nyt myyntiin Stockmannille, mutta ei se haittaa. Mä löysin sieltä muutamia tuotteita. Yksi asia, mitä mä kyllä ostan, on huulikiillot. Mä rakastan huulikiiltoja. Sellaisia tietyn sävyisiä huulikiiltoja. Ja nyt löytyy täydellinen. Mä kulutan ne ihan siis ihan loppuun asti niin, että sieltä ei tuu niinku kirjaimellisesti yhtikäs mitään enää. Eli ne on kyllä niinku semmosia, mitä mä ostelen. Ja mä löysin nyt niinku niin täydellisen kuin olla ja voi. Ja musta on kiva kokeilla eri merkkejä. Sävyjä ei kauheasti erilaisia. Mulla on tää vahva suoritus tässä mun omassa niinku huulikiiltolinjassa ja huulikiiltopolitiikassa. Ja nyt katsotaan, millainen löytyy. Se oli mun lempiosuuksia ja sitten tietysti komissaari Urpilaisen tapaaminen.
kanssa, joiden kanssa olin jo aikaisemmin bondaillut, kun mä käyn tällaista vaikuttajien koulua tai valmennusta. Tämä kestää vuoden. Ja meillä on kohta meidän viimeinen lähitapaaminen. Sitten siitä saa jonkinnäköisen todistuksen ja ainakin mitä mä oon saanut, on paljon uusia ystäviä. Niin saa sitten vielä vähän bondailtua eri ihmisten kanssa, mitä aiemmin lähiviikonloppuina. Ja meillä oli kiva hotelli, meillä oli kiva kylpyamme. Se oli kauheata, kun mä oon kyllä vanha kylpiä. Mä oon aina käynyt kylvyssä meidän kotikotona ja tykkään siitä. Ja nyt oli sitten ilmeisesti harjoituksen puutetta. Koska sitten kuoli torstai ja mä olin käynyt kylvyssä ja sitten mä olin laittanut korvatulpat. Mä nukuin korvatulpilla niin kuin varmaan moni meistä uniongelmaa. Että unen kanssa painivista tyypeistä, joita täällä ASMR-skenessä piisaa. Niin sit kun mä heräsin, niin mä en kuullut mun oikealla korvalla yhtään mitään. Mä tarkoitan oikeasti yhtään mitään. Eli sinne oli jäänyt vettä ja se ei ollut tullut pois. Sitten mä menin apteekkiinkin. Mä kysyin silleen, että onko teillä jotain alkoholitippuja, mitä vois pistää sinne, että se vesi haituisi pois. Mut se sanoi, että se on vaarallista, että mennään vaan iltaan asti, että jos se sitten et enää kuule mitään, niin menen lääkäriin. Sitten mä olisin, että ok. Sitten kyllä se illaksi lähti jo pois ja se on nyt lähtenyt, mutta se oli ihan hyvä kokemus silleen, koska tavallaan kaikki tämmönen niinku ableismi tai siis silleen, että kaikki vaikka vammaisuus ei näy niinku ulospäin. Ja sitten jos on itse, ei ole mitään niinku rajoitteita, niin siinä sai hyvän silleen, että okei. Esimerkiksi on tosi tärkeää, että jos järjestää tapahtumaa, niin pitää muistaa, että niinku käytetään mikrofoneja, että kaikki varmistetaan se, että kaikki varmasti niinku kuulee. Koska kuulo on niinku vaikka yksi tommonen niinku rajoite, jota sä et pysty huomaamaan ihmisestä päälle päin. Joten mä löysin siitäkin tällaisen positiivisen kulman, mutta olisi vähän haasteellista tosiaan siinä, mutta oli ihan hyvä oppi, onneksi ei ollut mikään vakava silleen tilanne. Mä olin tosi iloinen siitä muutenkin, miten hyvin mulla meni se reissu, koska mä en ole yhtään semmonen leirikouluhenkinen ihminen. Mä en ole käynyt mitään protuleiriä, saatiko mitään rippari-leiriä. Että tää niinku vaikuttajavalmennus tää, kun meillä on semmosia just lähiviikonloppuja nyt, kun mä tein Brysselinkin, niin se ei ole tavallaan yhtään semmoista, mikä olisi mun mielestä mulle ominaista tai kivaa. Ja mä oon haastanut itteeni tosi hyvin ja silleen laittanut itteeni sopivasti epämukavuusalueelle. Niin kun tietysti just kaikki tämmönen yhteissaunaminen ja tollaan tosi tiiviisti, pitkästi. Ihmiset osaa olla vähän rasittavia, mä kaipaan omaa aikaa. Ja tykkään tehdä asiat niin kuin mä itse haluun. Ja kaikki se vaan on niin kuin mun niin kuin juttu, semmonen yökyläily ja nukkuminen vieraissa paikoissa ja vieraiden niin kuin ihmisten kanssa käytännössä ja näin. Niin mä olin tosi iloinen, että miten hyvin mulla meni siellä, että me käveltiin siis joka paikkaan. Tuli askeli jotain 20 000 joka päivä ja siellä oli hyvä sää, niin se oli kiva, että näki sitä kaupunkia nähtävyyksiä sitten niin kuin sillä tavalla. Mutta osalla alkoi niin kuin pää jo rakata siinä silleen, että niin kuin vaikka olisi, että me ollaan jalloppu, me ei jaksata kävellä ja alkaa vähän tiuskia toisilleen ja tulee jotain kotiikävää tai siis vaan semmoista niin kuin väsymistä, koska se oli siis, jos ei ole vaikka tottunut matkustelee, ei ole tottunut kävelee. No, oli nyt mitä oli kenelläkin, nälkäkiukkuu tai muuta, kyllä te tiedätte. Mulla ei tullut mitään tuommoista, mulla pysyi se tosi hyvä energia läpi sen reissun. Ja mä oon niinku siitä iloinen. Mä oon siitä iloinen, että mä lähtenyt mihinkään tommosiin niinku juttuihin mukaan. Vaan meni tosi hyvin. Se oli kiva. Niinku mä oon tyytyväinen. Sitten mä ostin sieltä Kikosta ton huulikillon. Ja sit mä ostin tällasen settingspäin. Koska mun mielestä on aika hyvä.
on siitä. Se on tosi pigmenttinen. Noin, mä näytän. Voisin itse asiassa, mä oon kohta lähdössä tällaiseen viini- ja juustohenkiseen näihin keskittyvään tapaamiseen. Viini- ja juustotreffeille. Tää sopisi mun asuun, joka mä aion laittaa aika hyvin. Niin, tää näyttää tältä. Sitten mä huomaan,
huomasin, että nämä sävyt vois olla mun mieleen tosi kivasti. Ja sitten tässä on kans tällaisia kaksi bronzeria, vähän niinku aurinkopuuteria. No joo, niin sit mä ostin tämmösen. Mä kysyin yhdeltä teiltä mun uudelta tuttavalta, että jos hän katsois tällaista videota, niin tuoks se mitään lisäarvoa, että kertois näiden tuotteiden hinnat. Ja hän sanoi, että tois, että se olisi kiva, että varsinkin kun on toisesta maasta, niin sen takia mä säästin nää kuitit ja mä voisin nyt lyhyesti sanoa nää hinnat. Etetäänpäs se. Tuossa on meidän ohjelma. No niin, nyt löytyy oikein kuitti, eli toi primeri oli 12 euroa. Toi huulikilto oli 14 euroa. Tää äskeinen paletti oli 30 euroa. Ja sitten tää oli ilmanen tää, jonka mä swatchasin tää mun käteen, eli toi liquid eyeliner. Semmonen oli yhteensä 56 euroa. Hyvät löydöt. Sitten mä löysin tämmösen. Okei, ja tää on nyt kauhea juttu varmaan, mutta mä nyt menin sellaiseen kauppaan kuin Primarkiin. Ja mä löysin tällaisen perusklipsin. Yksi syy, miksi mä halusin nyt myös kuvata tämän videon tälleen poikkeuksellisen nopeasti, koska mä haluan nämä jutut oikeasti jo käyttöön. Tää on sairaan nätti tämmönen perusklipsi. Mä oon ruvennut käyttää tällaisia. Mulla on yksi perusklipsi, jonka mä ostin just sieltä Aasiasta. Ja mä oon esitellyt sen, okei, tää pitää ottaa saksilla. Mutta niin nää tulee käyttöön. Nää on tosi kiva laittaa hiukset tälleen. Aika nopeasti saa niinku jonkinnäköisen updo tälleen joku kampauksen. Tää oli 5 euroa. 5 euroa on myös se. Ei oo paha, mutta ei toisaalta mikään ihan riisto ennaltakaan tuntunut. Okei, mun olisi varmaan kannattanut tehdä erikseen sellainen video, missä mä kerron siitä matkasta erikseen, missä mä esittelen, mutta elämä on muutakin kuin Brysseliä, niin vedetään nyt samaan syssyyn ja päästään elämässä eteenpäin. Siis mulla oli sellaiset Hello Kitty-housut, yökkähousut, jotka mun toinen vanhemmista oli tuonut työmatkalta pienenä, ja ne oli silleen fleece-materiaalia, ne oli ihan mun suosikit, ja niihin tuli jo reikiä, ja ne olisi tavallaan voinut ommella vielä, mutta mä heitin ne sitten pois, ja mä oon niinku kaduttanut se siitä lähtien melkeinpä. Tuli täydelliset, ja ne oli mun koko, ne menis mulle vieläkin, koska ne on aika iso koko, yleensä tällaiset amerikkalaiset, tai niinku pitkät kanssa näin, ehkä suomalaisille, niin mä löysin Primarkista tällaiset Hello Kitty-yökkärihousut. Tää on just tää mun lempiväri ja mä rakastan Hello Kittyä. Hello Kittyä sieltä Taimaastakin mä ostin Hello Kitty tällaista merchia, tällaista tavaraa. Ja sitten joku kommentoi, että se ei ollut Hello Kitty vaan Sandrino tai näin, tai Hello Kittyn joku spin-offi. Mut joo, mä löysin tämmöset, nää oli 13 euroa. Eli ei vaan, mä tiedän, mä tuon käyttää näitä ihan super paljon. Mä oon niinku ihan liian onnellinen näistä housuista. Mä oon niin iloinen näistä housuista. Käsittämätöntä. Ja sitten mä löysin myös Hello Kitty-sukat sieltä. Mä oon siis kattonut säännöllisesti jostain Asokselta, Zalandosta ja muutenkin sille yrittänyt katsoa kaupoista, jos mä näkisin jotain Hello Kitty-vaatteita, jotka ei olisi niinku, joihin mä mahtuisin, niin mä olisin sillä sekunnilla ostamassa. Ei ole näkynyt, eikä ole näkynyt lapsillekaan, että se on vähän niin kuin mennyttä. Mutta nyt on tullut joku tämmöinen retrojuttu. Sitten löysin 3 Hello Kitty-sukat. Mä kysyin, onko nämä aikuisille. Sitten se oli silleen, joo. Sitten mä olin, okay, great, thanks. Että sepä hyvä. Nämä oli 5 euroa. Sitten mä löysin vähän, mä en tiedä, onko tämä nyt vähän innoittavaa, mutta tällaisia pikkareita. 5 paria tällaisia pikkareita, nää oli 4,50. Nää on etenkin musta tuntuu hyvät silleen, jos haluaa käyttää niinku kuukautisten aikaan esimerkiksi, niin voi olla hyvät. Tällaiset löytyy Primarkista, ja sit löytyy tämmöset sukkahousut, jos on sydämiä. Sydän sukkahousut löytyy. Mä oon tosi iloinen näistä niinku ja alusvaatteita, rintaliivejä ja alusvaatteet, niitä voi niinku ostaa ihan hyvällä omalla tunnolla, koska
useimmiten vastaus on ei, siis mä saatan vielä kysyä, tai mä mietin niin kuin vaikka pari viikkoa, että haluanko mä jotain tuotetta, ja sit jos mä haluan sen, niin sit mä ostan sen, koska mä voin. Sit mä löysin joko, että tämmöset suvat, tässä on tätä samaa söpöteemaa, söpöteemaa, mikä on mulle tärkeä, tällaiset pitsii, ja sit tällaiset ruusukirjailut, ja nää oli 290, 299 kappale. Joo, 299. Tällaiset puuvillaiset sukat. Tällaiset, nää on niinku nilkkasukan ja normisukan välimuoto. Tosi kiva, että ne voi vaikka näkyy lenkkareista sitten silleen tosi kivasti. Menee käyttöön. Sitten me oltiin semmosessa museossa, joka kertoi Euroopan historiasta. Se ei ollut mikään maailman suosikki juttuni, mutta siellä oli vielä kerrassa sellainen naisten päivän kiva juttu, josta mä oon postannut jo Instagramiin. Kannattaa mennä katsoa sieltä. Jätin sinne omat terveiseni, kun siellä kysyttiin, että sä jättää postit lopulla, että kuka nainen historiassa tai yleisesti on sua inspiroinut ja kuka sua niinku, ketä ihailet, katot ylöspäin, niin mä laitoin sinne paljon suomalaisten naisten nimiä historiasta ja elossa olevista. Se oli kiva. Niin sieltä sitten museokaupasta, museokaupat on aina kiinnostavia, niin mä löysin suklaata. Mikä mä mietin, onko tämä vähän ironista, että mä menen Belgiaan ja sitten mä en osta mistään suklaakaupoista mitään suklaata, koska mä en erityisesti tykkää suklaasta, enkä tunne ketään, joka tykkää suklaasta. Sitten minua harmitti, että mä olisin kyllä ois pitänyt ehkä ostaa, kun siellä oli laadukasta, halpaa, hyvää suklaata, niin kuin tiettävästi. Ja olisi pitänyt vaan ostaa sitä, että sitten aina kun mä menen vieraaksi jonnekin kylään kaverille, niin sitten mä voisin viedä niille tuliaiseksi sitä belgialaista suklaata, että siinä olisi joku semmoinen spessujuttu, että hei, mä oon miettinyt sua, että tykkäspä tai ei, mutta ei tullut mieleen. Mutta sitten silleen, että mä ostan jostain museokaupasta suklaata, eikä niinku sitä niiden. Nyt paukaasti jo puolen tunnin videokuvausvaroitusaika, eli pitää ottaa uusi videopätkä tästä. Mutta niin mä päädyin ostamaan museokaupasta suklaata, mutta mä näytän, minkä takia mä ostin sitä. Euroopan parlamentti suklaata. Nääkin on näköjään selvinnyt ehjänä. Nää oli jotain onks tää? Mä en nyt muista paljon nää oli. En muista paljon nää oli, mutta ei nyt kauheasti ollut. Mä oon siis tällaisia seteleitä. Mä ajattelin, että mä voisin syödä näitä semmosessa manifestointihengessä ja tehdä semmoista I'm healthy, wealthy, raa-manifestointijuttuja. Eli ottaa nää osaks mun noita piiriä ja manifestointijuttuja. Niin sen takia mä ostin nää plus nää tällaisia ihan pieniä söpöläisiä. Eli tuli nyt suklaatakin ostettua sieltä. Mitä muuta reissusta? Siellä oli jo ihana kevät. Siellä oli 13 astetta ja paistu aurinko. Se oli niinku reissun paras sää, mitä siellä oli. Mutta oli aika viileetä ja me oltiin sitten enimmäkseen kokoustettiin sisätiloissa, että silleen ei siitä päässyt sillä tavalla nauttimaan. Ei kiertää enää kuitenkin ne perusnäätävyydet ja perusnäätävyydet. Ja jos sua kiinnostaa nää mun tällaista normielämää enemmän, niin suosittelen seuraamaan sillä Instagramin puolella. Ella Papsu. Mitä muuta? Sain lähetettyä postikortin sieltä mun mummolle. Sitten tää pitää sanoa, mä kävin semmosessa Waterstones kirjakaupassa, koska mun shoppailuseuralainen oli semmonen kirjahirmu. Niin mentiin sinne ja ostin sieltä tuliaiseksi kaksi kirjaa mun siskolle. Kaksi kirjaa, mitä se oli toivonut. Mä halusin antaa ne heti, koska hän on sellainen, joka tarttuu tuomasta toimeen, hän ei niinku jää odottelemaan. Mä en ollut löytänyt niitä Suomesta mistään, eikä pystynyt tilaa niinku edes kirjakaupan kautta netistä. Niin sieltä ne löytyi kaksi, niin mä olisin, että okei, no kaksi kirjaa riittää nyt tulee. Siksi oli tosi otettu ja iloinen niistä. Ja hän on muutenkin semmonen tosi kiitollinen lahjojen vastaanottaja, että tykkää yllätyksistä ja nauttii. Niin se oli kiva, että ne oli mieleiset. Oli siis hänen listalta kyllä ja toivelistalta, mutta se oli silleen yllätys, koska hänelle ei ole nyt, ei ole joulu eikä ole ihan synttärit vielä. Niin sit se oli silleen kiva tuoda, ne ei liittynyt yhtään
Brysseliin tai sillä